Me molemmat rakastetaan ja halutaan olla tekemässä ihan niin kuin. No sitten te pesitte kotona. Hei! Sehän meni kivasti. No sano. Aino ja Otto oli ihan järkyttyneitä. No totta kai ne oli, kun sekin oli. Minä? Ei saa tunteilla liikaa, muuten tästä koko hommasta menee pohja pois. Me ollaan aikuisia, me päätetään miten nämä hommat menee. Kaksista olisi vaan totuteltava ajatukseen, että me ei enää asuta yhdessä. Sen takia olisi hyvä, että sä lähtisit nyt. Entä jos ne näkee Vainoja? Olenhan minä täällä. Luvathan puhua niin ja muistuta, että mä en todellakaan lähde kauas. Päätin se siitä. Oli menossa. Oli uskonen. Jaa, tästä tää on hiippailla. Luna! Joo. Sun työvaatteet hakee meidän soffan. Voisit säilyttää näitä vaikka kylppäriin. Miksi pitäis? Mä vietän täällä poikamieselämää, kun sä olet majatalla. Väliaikaisesti. Tää on edelleen munkin kämppä, joten saat olla muuttamassa sitä lääkettä. Joo, vaan se toivottavasti rikkoappelu pitäis pitkiä pois. Mä en sit kuulostaa sun jankut. Enkä mä jaksa tota sun sisausta. Älä nyt pukea. Sun äiti saattaa meitä syömään. Jaa, miten sut pitäis alkaa ensin? Joo, ei siinä auta muuta kuin vetää uusiksi koko seinä. Ja millähän rahkeena? Joonatanin kyvyt ei tehdä riittää smaatamiseen. Saatikka tapetaan. Kyllä se oppii, kun mä opetan. Ai oot sä sitten ennenkin remontoinut. Kuinka vaan? Yhden kämpän. Oot remontoinut Juulen mutsin kämpän. Eikö tässä olisi vaan kaikki käynyt parasta, että Jukka siellä sammattimiehet ja Jonta maksaisiko? Joo, muuten joo, mutta se on hyvä, että nuori mies oppii, että kaikesta ei se vielä ja parhaita. Se oppii, kun joutuu omat jalkansa korjaamaan työ. Kuka sen takaa, että toi kanssa osaa? Minä. Okei. Mut yhdellä ehdolla. Joonatan remontoi samalla koko kämppä. Mitä? Mä olin muutenkin ajatellut, että kämppä kaipaa pientä kohennusta. Nythän se hoituu kerran. Oliko se sun ehdotuksessa yhteenmuutosta edes millään tavalla harkittu? Tietenkin oli. Mä en vaan saanut kerrottua Ossille, kun tässä on niin paljon muuta ajateltavaa. Niin, no sepä se. Kun mä en ole ajatellut mitään muuta kuin sitä, että me ollaan kohtakaan syntynyt. Totta kai mä olisin kertonut niille. Mites sopiva tilaisuuden tunne? No koskakohan semmonen sopiva tilaisuus olisi tullut sitten, kun mä kannan kamoja sisään vai? En mä nyt niin vastuuton ole. Pitää Pekille ja Ossillekin antaa aikaa uuden asunnon etsimiseen. Eihän ne voi alkaa etsiä uutta asuntoa edes ensin. Irtisano niitä. No tulipahan sekin nyt hoidettua. Vahingossa.